Terve, tuo Ramparansu tässä. Nyt olisi tarkoitus siirtää blogini nykyaikaan. Elikkä videoversio. Tosi nörtti, eikö niin? No, esitelläänpä itseni. Olen siis Ramparansu tämän blogin mukaan. Muualla verkossa meikäläisen löytää Jellona tai Brändenä tai Franssina tai mitä noita kaikkea onkaan. Mutta koska tarkoituksena alun perin on blogit perustamisen oli se, että pääsisin kertomaan huvittaviakin näkökohtia vammaisuuteen, sairauteen, muuten vaan elämässä on huvittavia seikkoja, mutta myös niitä vähemmän huvittavia. Yritän avautua vähän kaikesta. Se ei ole tähän mennessä oikein toteutunut niin kuin mä oon halunnut, niin katsotaan, jos pääsen loistavaa verbaalisuuttani käyttämään hyväksi, niin jos tämä ehkä hieman helpottaa se asia, kun on ollut niin perkeleen laiska saamaan niitä kirjalliseen muotoon. Mutta lyhyesti siis meikäläistä vielä, että sairastan siis MS-tautia. Tällä hetkellä liikun tosi hienolla sähköpyörätuolilla. Pereeseen kuuluu Jami-koira, joka on ihan virallinen avustajakoira, jonka kuvan varmaan tähän yritän läntätä tähän johonkin, jos hienot videoeditointitoiminnot toimivat, niin se on nyt näkyy tässä kai ehkä. Ja Jamilla on oma blogi, jonka teksti myös näkyy tuossa, niin sitä varmaan on päivitetty vähän enemmänkin ja sitä porukka seuraakin. Mutta sitten on elämään kuuluu töitä. Poika, joka täytti just 6, joka vierailee sitten tosiaan väliä jo meikäläisen luona. Ja muuten sitä sinkku. Pitänyt noita avustajan ratalaita pyöriä jaloissa. Mutta se nyt lyhyesti meikäläisestä. Mä nyt yritän saada jonkunnäköistä fiksua videota aikaan tästä ja kertoa jotain. Ja pahoittelen muuten tämänhetkisen webbikameran aivan törkeän huonoa laatua. Sekä äänen että kuvan osalta, mutta yritän parantaa tätä lähitulevaisuudessa. Kuuluisia viimeisiä sanoja vai mitä? Hyvää jatkoa. Palataan.